Terveiset täältä Leppävaaran konnuilta. Nämä on tuttuja alueita, nimittäin mulla on tullut ainakin 8 vuoden ajan ulkoiltua ja urheiltua eri puolilla Leppävaaraa. Joten terveiset muun muassa kanssa saleilijoille. Niin, ja millä Leppävaaran arkea voisi sitten yhä sujuvoittaa? Mulla on kielen päällä sellaisia ajatuksia kuin esimerkiksi ruuhka-aikoihin lisää bussivuoroja, sitten pyöräteiden kunnossapito ja turvallisuus. Pidetään siitä huolta. Ja sitten nämä ulkoilualueet, viheralueet ja urheilupuisto, niitä on syytä yhä kehittää ja edistää. Ja sitten muun muassa Sellon ympärillä olevat leikkipaikat. Onko ne tarpeeksi hyvässä kunnossa? Mitä mieltä sä oot? Mitä asiaa Leppävaarassa pitäisi kehittää? Tai just siellä, missä sä asut Leppävaarassa. Sä voit laittaa näistäkin asioista viestiä. Ei muuta kuin jatketaan toiminnallisuudella liikkeellä, joka on lääke meille kaikille. Ylöspäin. Terveiset täältä Leppävaaran urheilupuistosta. Kuten aikaisemmin mainittu, niin nämä on hyvin tärkeitä nuorten hyvinvoinnin kannalta. Ajattelee näin taloudellisesti, niin kyllä, myös kustannustehokkaasti. Kyllä näihin ulkoilutiloihin ja urheilupaikkoihin pitää satsata. Nämä on semmonen Espoon hienous, että Espoo liikkuu. Näillä terveisillä on muuten kiva huomata, että täällä on jo skeittipuisto käytössä näin alkukeväästä ja nuoret liikkuu. Ei muuta kuin ylöspäin.